3 asiaa, mitä on hyvä opettaa koiralle, jotta eläinlääkärikäynnit on helpompia. Se, että koira antaa katsoa suuhun ja hampaat. Sitten, että koira osaa pitää kuonokoppaa ilman, että se on ahdistavaa. Niin, Myykkeli osaa. Joo. Näin. Hyvä. Ja sitten 3 on se, että ollaan yhdessä tietyssä asennossa, jossa voidaan tehdä toimenpiteitä. Myyllä se on kölliminen. Näin meillä köllitään. Ja tässä voi tehdä pieniä juttuja. Ja heti kun hommat on tehty, niin sanotaan vapaa. Eli nämä 3 asiaa, kun on hallussa, niin eläinlääkärikäynnit on huomattavasti helpompia.